Mistä tiedän, mikä on oikein ja mikä väärin? Joskus pitää ajatella niin kuin omalta kannalta, mutta sitten useammin kannattaa ajatella, niin kuin, että jos tekisi jotain, niin mitä se, miltä se muista tuntuisi. Kaikki, missä sanotaan, että se on kielletty, vaikka leikkapelit on kielletty, niin se on väärin pelata niitä, jos ei saa lupaa ja omat aikuiset. Osittain sen tuntee itsekin. Jos on tehnyt jotain väärin, niin silloin se yleensä se tulee aina itselleen mieleen, eikä siitä pääse yli milloinkaan. Tämä on just varastanut. Ja tässä se on sitten tultu juttelemaan ja sen takia se on vähän allapäinkin sen takia, että sitä käy itteensäkin hävettämään se, että se on varastanut. Ja sitten taas, jos on tehnyt oikein, vaikka pyytänyt pahantelun jälkeen anteeksi, niin se unohtuu se juttu ja vielä jos toinen on antanut sen anteeksi, niin kaikessa on tullut helpompi olo. Se olisi vaikka aika ongelmallinen tilanne, jos vaikka kun ikkunaa tai eira yleensä vaikka rikkoa, no niin sitten hätätilanteessa sitten se olisi oikeastaan oikein, jos vaikka mä olisin vaikka keittiössä ja sitten olohuoneeseen tulisi vaikka tulipalo yhtäkkiä, mä en pääse ulos sieltä keittiöstä mitenkään. Mä niin kuin rikkoisin ikkunaa ja juoksisin ulos sieltä, mitä nopeammin pääsin, niin sitä parempi olisi, etten kärventy sinne sisälle. Jos vaikkapa itsellä ei ole paljon ruokaa, jää vaan jonkun verran. Sitten ehkä jonkun toisen ihmisellä ei ole yhtään kuin ruokaa. Ehkä saattaisinkin antaa sille ruokaa. Kivää sen, mutta sitten se osaka, jos itsellä ei kovin pysty itse syömään tai mitään, kun kis vaan itse näläkään. Sitten niin.